Morjesta vaan! Tällä kertaa rempataan Omegaa. Tällä kertaa pitäisi saada korjattua semmonen naputtava ääni. Saa nähdä miten onnistutaan. Ja osathan tuli Vortolta, paljon kiitoksia. Eli Vortohan on siis Latviassa sijaitseva auton varaosi erikoistunut verkkokauppa. Sieltä saa osat halvalla ja nopeasti ja rekkarilla. Voin suositella. Eli kiitoksia sinne vaan noista osista. Autohan oli siis Opel Omega P ja nämä osat mitä tänne saapu Vortolta niin on venttiilin nostimet ja keinuvivut. Eli tämmösiä olisi tarkoitus lähteä tonne nyt vaihtamaan. Ja katsotaan nyt se meidän ongelma tästä alkuun. Eli täältä kuuluu aika paha ääni. Tuolta venttiilikoneistosta. Äkkiä musiikkia pienemmällä. Kuunnellaanpas. No itse asiassa nyt kuuluu aika pienikin tuo ääni. Eli kuuluu tuolta tommonen naputus. Ja toivottavasti me näillä osilla saadaan tai päästään tosta eroon. Mitähän tossa lukee? Ei jaksa katsoa Google-lenssillä. Huutomerkkiä ainakin näyttäisi olevan. Joo. En oo ikinä tämmöstä purkanut, niin no ei kai siinä muuta kun lähtee liikkeelle vaan ja katsoo, että mitä tästä tulee. Mitähän nämä osattees näyttää? Max Gear. Ainakin on öljyssä. Semmoset. Joo. Tuli jo Kati kyttämään. Vai vai. Vai vai. Mitäs nämä on? Ne on vaan tämmöset. Joo, eli toivottavasti näillä me päästään nyt eroon tosta naputuksesta. Siis se kyllä varmaan on näiden venttiilin nostimien se naputusääni. Mutta tässä on nämä keinuvivut nyt samalla, niin jos nämä vaihtaa, niin jos se auttaisi kans jotakin. En tiedä, jos jotain muutakin vaihtaa. Ei oo mitään kokemusta, mä en tiedä yhtään minkä näköinen tuo edes on, mutta no. Eiköhän noilla päästä ainakin alkuun. No joo, mulla nyt ei oo mitään hajua, että mitä mä tässä on tekemässä. Mut joo. Kuuluuko ton tosta irrota noin vaan? Ehkä sitten. Joo, eli meidän pitäisi saada varmaan niinku tosta kaikki hilppeet ympäriltä eka pois.
No niin, siellä olisi tuo osa irti. Ja tämä näyttää nyt tältä. Din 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 din. No ei nyt mikään hirveän pahan näköinen. Ja nää pitäisi lähteä tästä vaan nyppäämällä. Tommoset osat. Tää on nää ehkä vähän kulunut. En mä tiedä. No joo, kyllä nää oli ihan aikakin näköjään vaihtaa, että aika pahan näköiset. Joo. Joo, mikkäs? Onkos nää jokut? Voi justiisa, joo. Elikkä täällä on tää lisääkin osia. Täällä on joku tämmösekin. No kyllähän nämäkin ne pitäisi tänne vaihtaa. Ja mulla ei näitä oo. En mä tiedä, että tämmösiä osia ylipäätään täällä niinku oo. Kyllähän nuokin nyt pitäisi tonne vaihtaa samalla ehdottomasti. Mistähän noita sais? Saakohan Suomesta? Toivottavasti. Siinä olisi kaikki nyt irrallaan. Nokka näytti aivan hyvältä. Vähän jotain moskaa siihen tuli, mutta se ei haittaa. Eli tuo on ihan toimintakuntoinen. Otetaan sen näitä. Ei näiskään niinku hirveesti mitään kulumaa näy. Paitsi näis kyllä näkyy. Aika paljonkin. Joo, nämä on ihan vaihtokunnossa. Nämähän oli alkuperäiset. Mutta nämä mikäli ja paininkupit vai mitkä nämä nyt on, niin nämä multa nyt puuttuu. Nääkö aika roisioloset. Ehkä mä vähän jollain hion noita pahimpia rösöjä pois tosta. Ja sitten vaan kasaan, koska näitä ei saanut mistään. Aika mielenkiintoinen, ei missään ollut varastossa. Saan kisan säteellä. Motonetista taisi olla 1 kappale. Ei paljon auta. Joo. Nää on aika karua katseltavaa. Nämä näin. Nää on näin pahat. Ei ihmekään, että piti ääntä. Tosi pahat. Siis tää oikein tuntuu niin kynnelläkin, tämmönen kauhea. Mutta osa näistä on ihan hyvä. Tai ihan hyvän näköisiä, mutta joo. Sitten vaan lyön nämä uudet tonne ja laitetaan kassaan. Joo, eli mun pitäisi saada huomiseksi auto ajoon ja nää on tämmöiset nää osat, niin mä ihan pikkasen tämmöisellä hiomakivellä näitä tästä jyystä. Että nää tulee edes vähän paremmiksi. Ja sitten lyön tän kasaan. Tässä nyt ei oikein oo. Mä en keksi mitään muuta vaihtoehtoa, kun tän pitää kumminkin olla huomenna ajoa sitä auton. Niin sen puolesta vähän kiirus. Tuohon tää nyt huomattavasti paremman näköinen kuin näin vaan tekee. Näin tekee jokaisen. No, huono vaihtoehto joka tapauksessa, mutta ei maha mitään. Olisi ollut parempi, kun tämänkin olisi tiennyt etukäteen, että siellä on tämmöiset osat.
No, ei näistä nyt ihan täydellisiä tullut, mutta no, saa kelvata. On ainakin parempia nyt kuin mitä oli. Joo, sitten vaan kassaa.
Eli tuolta tuo merkki kohdilleen ja tätä alhaalta. Tässä on tuo merkki tonne. On siinä aika lähellä, mutta täälläkin se tarkistaa. No niin, ja se olisi siinä. Kaikki paikallaan. No eipä tässä mitään ihmeempää oikein sitten ollut. Tietenkin laturihihna piti ottaa pois. Sitten jakoremmi piti ottaa pois. Sitten tuosta nokasta piti ottaa se hihnapyörä pois. Ja tietenkin tästä kaikkia näitä. Tämän piti irrottaa ja tämän tästä ja sitten noita letkuja tuolta ja sitten maatokset tosta piti irrottaa 2 kappaletta. Sitten mä yhden maatoksen pistin tohon. Se oli tässä kohtaa. Kuka ihmisen tohon oli laittanut? No mä siirrin sen tohon noin. Noin se varmaan kuuluisi ollakin. Tai no mistä minä tiedän, mutta noin se kumminkin siihen nyt on paljon paremmin maadottaa ainakin tosta. Yes. Ja mikä nyt oli hankali homma, niin jos suoraan sanotaan, niin se oli tämän tarkemmasti niin, syytyspuolien kiinnitys. Eli täällä oli 2 pulttia. Täältä nyt ei varmaan oikein niitä hyviä edes näe, mutta no tuolla näkyy toinen. Oli tuolla. Ja tällä puolella oli toinen. Näkyy tuolla. Ja nuo ovat kaikista hankalimmat tässä operaatiossa. Nuo 2 hommaa. Saadaan irti, kun tuolla ei ole oikein mitään tilaa. Joo, no sellainen homma. En tiedä mihinkä kirjoiteen nämä olisi laittaa. Mä pistin suurin piirtein samaa, missä ne oli, niin oli nyt 70 newtonmetriä tai vai 80, mitä mä tuonne laitoinkaan sitten. Ihan käsimomentilla, että minkä verran irrotin, niin saman verran pistin takaisin sitten. En löytänyt äkkiseltään tuohon mitään niin kuin ohjetta. Nämä meni 8 newtonmetriin nuo puulit tosta. Joo, mutta no, ei kai tässä oikein muuta voi kuin teräyttää tää käyntiin. Ja
Toivoo, ettei räjähä tai mitään muutakaan. Joo. Toivottavasti on vähemmän ääntä. Nyt ylimääräisiä ääniä vähemmän siis. Toki tää varmaan alkuun pitää enemmän ääntä kuin mitä aikaisemmin. No on tää ainakin ihan eri kuulonen. Niin kuin nyt jo. Joo. Kyllä. Huomattavasti parempi. Yes. Ja kaikki näyttää olevan ihan kunnossa. Hieno homma. Joo, semmonen urakka. Joo, vähän meni aikaa tossa, kun mä kasasin vähän niin kuin väärässä järjestyksessä, niin jouduin purkamaan sitä ja uudestaan kasaamaan, niin mulla meni yhteensä varmaan puoli tuntia ylimääräistä aikaa tässä nyt sitten. Mutta no, huomattavasti paremman kuulen nyt, ihan niinku älytön ero. Yes. Kiitoksia vaan Vortolle osista. Muistakaa käyttää KEVAT 10 alennuskoodia, jos tilaatte sieltä Vortosta auton osia. Joo, toivottavasti oli hyötyä tästä videosta jollekin. Ja ainakin toimiva korjaus tuntuu olevan, että ei mitään. Jes, hieno homma. Morjens.